No niin, morjens. Tänään ollaan taas katsottu vähän silmät lautasilla vilmejä, kun Abassi on täällä kylässä. Morjensta. Morjesta. Ja kuten viime kerralla puhuttiin, niin tänään sitten katsottiin tämmöiset filmit kuin Black Cat 1 ja 2. Eli ei pidä sekoittaa Lucio Fulcin elokuviin tai elokuvaan tätä, eikä muuhunkaan Edgar Allan Poen tuotokseen, vaan tässähän on kyseessä hongkongilaiselokuva. Se on vuodelta 90. Ja ohjannut semmonen äijä kuin Steven Seen. Ja pääosissa on Jade Leung ja Simon Yam sitten jo. Simon Yam. Joo. Se on aika tunnettua jo Hongkongissa. Mutta tää oli semmonen tapaus, että tää piti olla siis remake tosta Luc Bessonin elokuvasta Nikita, La Femme Nikita. Joo, ja aika uskollisesti se piru perkele meni ja seurasi tätä juonta. Ja siis sehän meni niinku ihan niinku... Ihan yksi yhteen. Niin. Joo, eli siis ne oli yrittänyt saada siis oikeuden tähän Nikit. Ihan rehellisesti yrittänyt saada, mutta sitten kun ne sai tietää sen, että niinku, joo, ette pystykään tekemään niitä, kun Disney oli ilmeisesti ostanut sitä. Ja siitähän tuli sitten tämä Point of No Return, eli mikä se toinen nimi on toi? Se... Nina vai? Niin, onko se Nina? Koodinimi Nina. Koodinimi Nina, joo. Mutta ei puhuta siitä, vaan puhutaan tästä, eli... Juoni, niin siis jos ette ole nähnyt tyttö nimeltä Nikita niin, ja tätä Black Cat, niin yksinkertaisesti, niin tässä on semmoinen nuori tyttö, mä muistan mikä hänen nimi oli. No. Oliko Karoliina vai Erika vai mikä? Karoliina taisi olla. Niin kuitenkin niin, hän on vähän hukassa olevaa. Catherine. Catherine, joo. Mä en ikinä muistanut. No, mä anyway. Sama ihan. Mulla on sama. Joo, ja hän on vähän semmoinen hukassa oleva nuori neitonen, joka onnistuu tappamaan. Tappamaan semmoisen rekkakuskin, joka yrittää raiskata hänet ja sitten hän joutuu oikeudenkäyntiin ja oikeudenkäynnistä hän karkaa sillä, että hän ampuu pari kyttää vielä siinä matkalla. Joo. Ja sen jälkeen joku semmoinen epämääräinen organisaatio ottaa sitten tämän tytön haltuun ja alkaa kouluttamaan hänestä ihan helvetin kovan luokan palkkamurhaajaa samalla, kun sijoitetaan semmoinen helvetimoinen siru tuohon päähän, joka pitäisi hänen niin kuin tappelukyvyt ja asekäsittelykyvyt niin kuin maksimoida. Joo. Ja tämä on ehkä se merkittävin ero tuohon Nikitaan, on se tosiaan tämä Black Cat-niminen siru, joka asetetaan aivoihin ja sen pitäisi parantaa kaikkia kykyjä sinne. Mutta ei tämä nyt oikeastaan, niin kuin, no, siis ei sitä kauheasti niin kuin, mitenkään mainita niin kuin siinä, niin kuin, kun tämä elokuva etenee. Että, niin kuin, sillä vaan on se siru päässä ja sitten ne sanoo, että se ei toimi niin kuin pitää, että sitä ei pystykään niin kuin kontrolloimaan sillä tavalla, kun ne haluaa sitä naista ja tällä. Mutta niin kuin, muuten sitten tästä, kun se elokuva etenee, niin tämä menee aika lailla samoja uria kuin Nikita. Eli, joo, ja siis sen huomaa sen taitteen, kun se käsky on tyyliin tullut, että ette muuten vittu tee tästä niin kuin remakea. Sä huomaat, miten se vaihtaa täysin. Niin kuin. Sitten ne alkaakin keskittyä siihen, niin kuin siihen mikrosiruhommaan niin enemmän. Ja, mutta siis tässähän ne menee sitten Eurooppaan. Siis tämä on siinä mielessä erikoinen hongkongilaiselokuva, että tätä on kuvattu siis. Paitsi Hongkongissa, niin oliko se Kanadassa ja Japanissa, joo, oli kuvattu, joo, tätä. Niin, eli tässä on, yleensä Hongkong-elokuvassa ei mennä niin kuin kauheasti, joo, rajojen ulkoa. Toki poikkeuksia on esimerkiksi Bruce Lee, Way of the Dragon ja sitten Jackie Chanin First Strike, ainakin nyt tulee ekana mieleen. Niin, ja Armor of God. Armor of God, joo, kyllä. Mutta niin kuin, harvoin tämmöisissä niin kuin, ei Jackie Chan tai tähtielokuvissa mennään. Ja eikö sitä ollut niin... Kun sä katsoit, niin eikö sitä ollut tämä Jade Leungin ensimmäinen, joo, leffa? Tämä oli ensi leffa, joo, ensimmäinen leffa ja se sai sitten tämän Hongkongin arvostetun, joo, naispääosapalkinnon, eli Hongkongin elokuvafestivaaleja. Tämä elokuva sai myös. Joo. Eli tämä on ollut aika pidetty elokuva sitten kuitenkin. Joo, ja eikä tämä siis missään nimessä huono filmi ei ole. Että, no, tietysti voidaan sanoa, että niinku tämä on tyttö nimeltä Nikita klooni, niin, siis ihan täysin, niinku, lukumatta muutamaa pientä poikkeusta. Mutta niinku, siis sinänsä, okei, tämä ottaa vähän vapauksia myös tämän Nikitan kohdalla siinä, että niinku näissä action set-piesissä, että tässä oli se kohtaus, missä se muun muassa niinku räjäyttää sen nosturista sen jonkun sen mikä niin teräspalkka ja siellä niin mikä tipahtaa sen auton päälle niin. Ja siis sinänsä niinku nämä on ehkä vähän mielikuvituksekkaampia nämä sen tehtävät mitä se joutuu joo, tekemään. Joo, kun se Nikitassa on vähän sillä, että ollaan salassa.
sä et niinku, kukaan ei edes tiedä, kuka sä oot, että on joko tarkka-ampujana tai sitten ihan vaan toimita pommin vaikka johonkin, niin tässä tämä vetää, tässä tämä menee vittu kaiken maailman nostureita pitkin hyppiskelä ja kiipeä ennätysvauhtia. Tiedätkö sä, semmoista teräs tota, mä olen, vittu, toi oli ketterä. Joo, oli kyllä ketterä. Ja siis siinä mielessä, niin kun, se, siis, jos Nikita on niin tämmöinen stealth-mission tyyppi, niin tämä on niin kuin Schwarzenegger-kommando. Niin kuin. Ja siinä yhdessä kohtauksessa se meni sinne häihin, mikä oli ehkä paras. Se meni ampuu sen morsi. Niin kuin sä odotat, että se varmaan menee ampuu sen tämän sulhasen siitä, niin. Mutta ei se ampuukin sen morsian. Eli sen target oli se morsian. Niin. Ja sitten siellä on varmaan 20 äijää, mikä niin kuin alkaa ammuskelta. Niin. Eikö nämä henkivartijat huomannut, että kuka tämä random aasialainen muija on? Koska se oli, kaikki oli länkkäreitä siellä niin kuin häissä. Niin kuin, okay. Mutta ei tämä nyt ole mikään kovin realistinen elokuva muutenkaan kyllä. Että... No siis mä voisin tätä kuvailla niin kuin tyttö nimeltä Nikita Steroides. No. Niin, tyttö nimeltä Nikita Steroideissa Hongkongissa. Niin. Mennään sillä kyllä jo. No actionista, sanotaan vielä actionista sen verran, että niinku, mun mielestä ne on kaikki hyvin tehty. Mm. Tässä on muutama aika näyttäväkin action-kohtaus. Ja verisiä kohtauksia oli. Verisiä kohtauksia, ja siis niinku konepistolilla ammuttiin hienosti, varsinkin se, kun se roikkui sen autosta sillä ja se meni perseelteen asfaltilla, ampui sillä hirveän kokoisella utsilla sitten amputyyppejä. Että kyllä tässä on hyviä action-kohtauksia, hyviä oivalluksia kyllä kautta linjaa. Että tämä on nautittava elokuva ja en mä tiedä, mä antaisin tälle 3,5 tähteä. No mä annan reilun kolmosen, siis semmoisen, että se oli melkein 3,5. Koska se tänään käsitellään yhtä toista. Joo, mikähän se voi olla. Ja niin sillä mä, katsotaan. No, mutta anyway, mä annan siis tosi vahvan kolmosen tälle, että niinku ihan, että mä nautin alusta loppuun, oonhan mä tämän nyt ennenkin nähnyt, mutta siitä on vitusti aikaa. Sama. Ja oli tosi, mutta sitten kun tätä alkoi tosiaan katsoa, että ei vittu, tämä on ihan Nikita. Siis ihan kohtaukselta, niin kuin, että kun se rauhoittuu toi leffa ja näytetään, miten se juoni alkaa meneen eteenpäin, niin ihan siis, ihan suoraan Nikita. Joo. Mutta sitten tuli pari vuotta myöhemmin, tuli sitten semmoinen elokuva, joka nimettiin Black Cat 2. Assassination of Yeltsin. Yes. Assassination of Boris Yeltsin, eli kyllä. Tämä vetää niin kuin, jos toi oli kommandoversio tyttö nimeltä Nikitasta, niin siis en mä tiedä, mikä versio tämä on sitten, niin kuin kommandosteroideissa lisätty vähän sloaneja ja kaikkea tämmöistä. Terminaattori. Siis filmi alkaa sillä tavalla, että tämä meidän Black Cat Catherine on sairaalassa ja sille asennetaan päähän Black Cat 2 mikropiiri. Ja ilmeisesti tämä Black Cat 2 toimii, koska niin kun, tämä on niin kun, ihan niin kun Terminaattori. Niin. Siis tässä siis ei ole oikein tuosta niin kun luonnetta enää, niin kun, mitä siinä ykkösessä oli. Sen saa niin kun pois kaukosäätimellä niin kun sen koko ihmisen. Niin, ja sitten se näkee niin kun Terminaattor-maisesti näin. Ja sitten oliko sinä... Mitäs muuta siinä? Sitten sillä oli Robocop-ase. Niin. Joo, ja sitten se pystyy niin kun leijumaan ilmassa, tai siis sillä niin kun liitämään, kuten vuksia elokuvissa ja kaikkea tämmöistä. Että nyt ne on kehittänyt tämän sirun niin kun ihan niin kun, tiedätkö, niin kun huippuunsa. Mutta get this! Tämä tapahtumat alkaa siitä, koska niin kun siellä on semmoinen porukka, joka syystä tai toisesta, mä en oikein ole varma, selitettiinko, avattiinko tätä motiivia mitenkään, mutta porukka, joka haluaa salamurhata Venäjän uuden coolin presidentin Boris Jeltsinin sitten, joka on tulossa valtion vierailuun sinne. Ja jumalauta, sitten alkaa äijää tippua, kun raatteen tiellä meinaa. Ja siis ensinnäkin se ensimmäinen kohtaus, kun ne jätkät niinku esitellään, se yksi hammutaan ihan niinku vitun paskaksi, siis ihan niinku vitun paskaksi, ja se toinen niinku karkas siitä niinku jollain ihme vaijerilla. Joo, siis se on semmoinen metsätie, missä tämä tapahtuu. Ne ampuu varmaan 50 äijää siinä. Mä en ole ikinä nähnyt noin huonoja sotilaita, sillä niillä puuttu täysin, niinku, ne tuli jonossa kaikki. Joo, kaikki juoksee.
No siis ne on ihan justiin tämmöistä Stormtrooper kautta Commando-äijätaso. Niin kuin ne ei syrjitä, ne haluaa kuolla. Ne haluaa. Niiden tehtävä on kuolla. Joo, joo. Mutta siis helvetin hauska action-kohtaus on tämä. Voisiko sen sanoa, että se oli ensimmäinen suuri action-kohtaus? Niin. Sitä ennen oli kyllä ollut se, kun ne yhden sen loikkarin tappoi siellä Alpeilla. Niin joo, niin se unohti sanoa, mutta siis tässä on ihan niin kuin niin James Bond-kohtaus kuin olla ja voi. Siis, että laskettelukohtaus. Laskettelukohtaus. Semmoinen Alppitalossa tulee tulitaistelu ja sitten ne murhaajat hyppää sieltä suksilla ja laudoilla. Eikö se oli semmoinen, siis toi lumilauta. Niin. Niin lähtee lumilaudalla hiihtää ja sitten ne henkivartijat tulee perässä jahtaa niitä suksilla ja sitten ammuskellaan. Siis ihan suoraan James Bondista. Se niin kuin on tarpeeksi hullu, mutta sitten se menee vielä hullummaksi. Tämä just tämä metsätiekohtaus. Ja sitten tulee... Ostari. Joo, koska ne ottaa Black Cat 2 käyttöön. Eli tämä muija Catherine, joka nyt on siis ihan Terminator, se ei juuri puhu mitään niin, eikä mitään. Joo, siis... Niin sitten siellä tulee joku vika kuitenkin, se ei ihan täysin kalibroitu, vaan siellä ostoskeskuksessa, niin siis... Se sai päähänsä, että vanha mummo on Venäjän agentti. Ihan tylysti se menee mummon eteen, ampuu sen aivopellolle. Mummon takana on pelle, joka saa aivot naamalle. Joo, pelle, aivot lentää pellen naamaan. Ja sitten ne kytät, sitten joku muija tulee, herra jumala, mitä tää tapahtuu? Sä tapuit mun äidin. Sä tapuit mun mutsi, että ei todellakaan ole mikään vakoja. Ja sitten niiden pomo saa puhelun presidentiltä, että mitä vittua. Ja sitten sanotaan, joo, no, sori, mä sanon, että tämä ei ole vielä toimintakunnassa, että sori vaan siitä. Tätä asiaa ei mitenkään oteta niin kuin enää uudelleen niin. Siinä niin kuin käsittelyyn. Kukaan ei ota vastuuta siitä. Kukaan ei joudu vastuuseen siitä. Joo, siis tässä elokuvassa tosiaan henki on halpaa ja sitten niin kuin muutaman action-kohtauksen jälkeen päästään tähän. Niin, siellä oli se semmoinen joku teräsvalimolla tapahtuma tappelu. Se oli hyvin tehty. Siis semmoinen jätkä, millä on helvetin monen moukari yrittää... Joku tunisaaja. yrittää moukaroida niitä, mutta... Siis tämä varsinainen lopputaistelu tapahtuu, kun tämä Boris Jeltsin saapuu valtiovierailuun. Ja mä tykkään siitä, että tämä on Hongkong-elokuva. Tässä niin kun on selvästi tämmöinen tunnistettava kansainvälinen hahmo. Niin. Mä en tiedä yhtäkkiä, niin kun, heti kun mä aloin miettiin, mä en yhtäkkiä keksi, että missä voisi olla vähän niin kuin tuommoinen toinen vastaava. Ja muutenkin mä tykkään siis siitä, että tämä on niin kuin... Tuntuu tosi kansainväliseltä elokuvalta. Tämä oli myös kuvattu vissiin Kanadassa. Ja... Kanadassa, Unkarissa ja Hongkongissa ilmeisesti. Joo. Niin. Eli hyvin kansainvälinen filmi ja sitten on tästä tosiaan Boris Jeltsin tulee. Tämä ei ole mitenkään leikattu mistään uutisraportista, vaan siellä on ihan se näytteli, joka on... Joo, mä kävin IMDb:ssä. Tämä jätkän ammatti Boris Jeltsin. Ei tässä niin kuin näyttele. Se on tehnyt 4 elokuvaa ja kaikki on Boris Jeltsin. Mutta täytyy kyllä myöntää, että tämä näyttelijä näyttää Boris Jeltsinille kyllä tosi paljon, että... Ainoa, vaikka se ei ollut kännissä. Niin. Olisi ollut kyllä hyvä, jos se olisi niinku ottanut vähän taskumatista siinä, kun ne katteli jotain balettiesitystä. Niin, se balettiesitys, niin että Boris Jeltsin, että pikkutyttö tuo kukkasia tällä. Ja sitten se pikkutyttö on ilmeisesti tehty Terminaattorissa. Se ampuu Boris Jeltsin ja niin kuin, siis olkapää. Ja siis se Boris Jeltsin. Siis tämä menee niin oudolle urille ja sitten se hulluille urille ja sitten tulee se lopputaistelu siellä lentokentällä ja siinäkin... Aika verin. Joo, siis tämä ei ottaa niin kuin 100 osumaa luodesta. Okei, mutta niin kuin tässä näin, niin kuin, siis varmasti tästä voi päätellä jotain, mitä me tässä heitettiin, että tämä on kohtalaisen sekopäinen filmi. Kyllä. Niin, että siis tuossahan oli niin kuin viihdearvo ihan maksimissaan. Joo. Ja siis tommonen, niin kuin, ja varmastihan tekijätkin ajatella, että ei nyt vittu kieliposkelle siis, tehdään tämä. Tämä on siinä mielessä jännä, että verrattuna tuohon ensimmäiseen, mikä on vähän niin kuin... character study tästä niin kuin Nikitasta tai siis Korean Katherinestä ja siinä oli vähän tämmöinen rakkausjuttu, kun se niin kuin Nikitassa rakastuu siihen toiseen äijään ja sit, mikä ei tiedä, että se on murhaaja tai tämä on murhaaja näin. Mm. Tässä ei mitään semmoista hahmon kehittelyä. Tässä niin kuin vain oikeastaan keskitytään tähän agettijuoneen ja sitten tässä oli tämä äijä, mitä mä en tiedä kuka tämä oli, se ei ollut Simon Yam enää tässä, se oli joku toinen äijä, mikä näytteli tätä agenttia, joka sitten työskentelee tämän Black Catin kanssa sitten, että se saa nämä Jeltsinin murhaajat kiinni sitten.
Niin ei, tämä ei oikein niinku keskity mun mielestä tämmöisiin asioihin, vaan niinku suoraan toimintaa. Ja... Joo, joo, ja siis kun eka oli tehty tosi huolellisesti, siis silleen, että oli duppaukset, näytti niin oikein, niin, puhutaan täällä. Niin tässä vittu ne kaikki, esimerkiksi mä en tiennyt, että niinku, kun presidentti Jeltsin ja, mikäs presidentti, Jenkkien presidentti sinne nyt on, kun ne tapaa, niin ne puhuu keskenään kantoneeseen. Joo, ja siis mä oon melko varma siitä, että vittu Boris Jeltsin ei eläessäänkään puhunut yhtäkään sanaa kiinaa kyllä. Ne kävi kyllä sujuvaa keskustelua. Joo, ne meni ihan niin kuin kantoneeseen, tai mandariin, mitä se nyt onkaan. Ne. Ei niinkin. Joo. Mutta tota, joo, niin, kyllä täytyy sanoa, että siis tämä Black Cat 2 oli varmaankin viihdyttävä, joskin ei tämä ehkä elokuvana niin vaikuttava ollut kuin toi ensimmäinen, mutta taas toisaalta vähän niin kuin ton ensimmäisen pisteitä sitten syö justiin se, kun se on niin Nikitan tyylinen. Niin, ja siinä on se vakava. Niin. Siitä on otettu pois, kun tämä niin pelleily, mikä tuossa kakkosessa niin on, niin siinä on otettu se käytännössä kokonaan pois. Joo, niin. Tämä oli kyllä tämä kakkonen, ei vittu, siis tämä oli kaikissa älyttömyyksissä. Niin kyllä kun... tämä oli, joo. No heitä sä arvosanasi. Mä laitan 3,5 tähteä tälle ja helvetin, olisin voinut jopa 4 antaa, mutta siis tämä oli ensimmäiseksi, niin ne tappelukohtaukset oli siististi tehty ja etenkin ne verikohtaukset oli sitten. Sitten kun alku tulee niitä, niin etenkin se lopputappelu, niin enää ei puuttunut kuttiaksä. Mennään se äijä, pistettiin ihan vittu säpäleeksi ja lihoiksi. Se ekaksi vielä poltettiin sen naama, kun pian koneesta muuten lensi tuommoinen lentävä toi tuoli, tiiäksä. Mä luulin, että ne on sotilaskoneet. Heittoistuimella. Pienkoneessa. Mä veikkaan, että se on aika lailla eksklusiivinen niin kuin tommosia hävittäjiä. Niin. Niin kuin, mutta joo, ei mitä mä tiedän. En mä tiedä mistään mitään. Kyllä. Niin, tuossa on niin paljon semmoisia juttuja, että hetkonen, miten sitä nyt näin meni? Mutta tosiaan siis 3,5 tähteä ja suosittelen omasta puolestani kaikille, jotka vähänkin tykkää tuosta kalkkona meiningistä. Joo, kyllä mä annan, sanotaan näin, mä annan kans vähän niin kuin ykkösen, mä annan kans 3,5 tähteä. Sanon 3,5 tähteä ja iso plussa perään, että näin kuin vielä. En mä ihan 4 tähteä, ei tää niin kuin mee siis niin hulluihin sfääreihin kuin esimerkiksi Hong Kong-filmeistä, esimerkiksi toi vaikka Seventh Curse, niin onko sä sitä nähnyt Abbas? En oo, kyllä mä sen palautan. Siinä on kovaa settiä. Niin, tämä ei kuitenkaan mene ihan niin hulluihin sfääreihin. Ehkä just olisi voinut ehkä enemmänkin vielä tätä Terminator-juttua tulla. Ja olihan siinä suvantokohtauksia kuitenkin jonkun verran, ettei tämä nyt ihan niin kuin non-stop-mättö ollut. Mutta 3,5 plussan kerran ja mennään sillä sitten. Ja tämä oli A-alueelle lukittu tämä Vinegar Syndromen Blu-ray. Kuvanlaatu oli hyvä. Hyvä kuvanlaatu. Ääni ei niinkään. Tämä on siis sanotaan, että siis tästä puuttu, tai ainakin se versio, mitä me katsottiin, niin siinä oli kaikki puheet oli kiireksi. En tiedä, onko sitä olemassa semmoista versio, missä on englanniksi ne englanninkieliset, koska se selvästi puhuu englantia. Joo. Niin, ja siinä yhdessä kohtaa kenenkin pakot. Tukäjä. Joo. Mutta, hei. Mitäs me ensi viikolla katsotaan? Niin. Otetaanko vaikka sitten tämmönen työnälle sitten? Oi jumalauta, Wishmaster. Mulla on tässä tämmönen Westron-filmin 4 filmisetti. Eli tässä on 4 Wishmaster-elokuvaa, että katsotaan ne sitten seuraavalla kerralla. Ja nyt minä kiitän sinua, että jaksoit katsoa tämän video ja paina tykkää ja tilaa kanava ja katso tästä seuraavaa videoa sitten. Ei mitään, ensi viikkoa. Kiitos. Kiitos. Pukäe!